Noin 50 vuotta olen varmasti ollut todistajan tehtävässä, mutta varsinaisesti julistajana ja opettajana 25 vuotta. En silloinkaan päätoimisesti, mutta tämmöisenä kansanlähetyksen sopimusperusteisena julistustyöntekijänä. Meidän tekstimme on Matteuksen evankeliumin 18. luvusta ja nousemme sitä kuulemaan. Jos veljesi tekee syntiä, mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän kuulee sinua, olet voittanut veljesi takaisin. Mutta jos hän ei kuule sinua, ota 1 tai 2 todistajaa mukaasi, että jokainen sana vahvistettaisiin 2 tai 3 todistajan suulla. Jos hän ei kuule heitäkään, ilmoita seurakunnalle, mutta jos hän ei kuule seurakuntaakaan, olkoon hän sinulle kuin pakana ja publikaani. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä, on sidottu taivaassa, ja kaikki minkä te päästätte maan päällä, on päästetty taivaassa. Vielä minä sanon teille, jos 2 teistä maan päällä sopii keskenään mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Sillä missä 2 tai 3 on koolla minun nimessäni, siellä minä olen heidän keskellään. Silloin Pietari tuli Jeesuksen luo ja kysyi, Herra, kuinka monta kertaa minun on annettava anteeksi veljelleni, joka rikkoo minua vastaan? Ihanko 7 kertaa? Jeesus vastasi hänelle, minä sanon sinulle, ei 7 kertaa, vaan 70 kertaa 7. Tämä teksti, minkä me nyt kuulimme ja näimme, on kiinteässä yhteydessä edellä olevaan Raamatun kohtaan. Ja minä tuo edellä oleva Raamatun kohta puhuu hyvästä paimenesta ja eksyneestä lampaasta. Ja minä ihan sen verran meidän muistiamme viritän, minä luen siitä lopusta 2 jaetta. Siis Jeesus on puhunut tästä, että paimen lähtee etsimään sitä yhtä ja jättäen 99. Ja jos hän löytää sen, totisesti minä sanon teille, hän iloitsee siitä yhdestä enemmän kuin niistä 99, jotka eivät olleet eksyksissä. Niin ei myöskään teidän taivaallinen isänne tahto ole, että yksikään näistä pienistä joutuisi hukkaan, eli kadotukseen. Tähän päättyy tuo edellinen kohta. Jeesus aloittaa nyt sitten opetuksensa. Jos veljesi tekee syntiä, ota asia puheeksi 2 kesken. On siis kysymys nuhtelusta. Pahan puhuminen tai pahan tunkeutuminen seurakunnan keskelle julkisyntien muodossa turmelee yhteisöä. Paise on puhkaistava, mutta kaikessa on toimittava sellaisella hienotunteisuudella, kuin Jeesus opettaa, jotta säilyisi sopu uskovien yhteisössä seurakunnassa. Veljen huonoja asioita ei tuoda kaikkien eteen reposteltavaksi, vaan aloitetaan 2 keskisestä nuhtelusta. Tämä veli tässä tarkoittaa jo uskossa olevaa, niin miestä kuin naista, joka alkaa elää jatkuvasti tietoisissa julkisynneissä. Se on eri asia kuin olla syntinen. Älä puhu selän takana, kuten niin usein teemme, kun meillä ei ole rohkeutta ottaa asiaa puheeksi 2 kesken. Sielunhoidolliseen nuhteluun
pätee sääntö lujasti asian puolesta, mutta lempeällä tavalla. Jos veljesi kuulee. Tämä kuuleminen tässä tarkoittaa kuuliaisuutta, tottelemista, eli siis parannuksen tekoa. Joissakin käsikirjoituksissa alkukielessä on lisäys, niin kuin meidän vanhassa Kirkkoraamattu 38, sinua vastaan. Mutta tässä kuitenkin Jeesus puhuu synnin tekemisestä paljon vakavammasta asiasta ja laajemmassa merkityksessä, kun tuo meillä varmasti muistissa oleva tuo Kirkkoraamattu 38, jos veljesi rikkoo sinua vastaan. Jos oli tarkkana, niin mitä minä nyt tässä luin, eikä myöskään nykyisessä Kirkkoraamattu 98, siinä ei ole sitä sinua vastaan, vaan jos veljesi tekee syntiä. Synti erottaa Jumalasta ja synti erottaa lähimmäisestä. Siihen on puututtava. Miksi? Asianomaisen sielun pelastuksen tähden. Toinen vaihe tarvitaan, jos syntiin langennut ei halua tunnustaa, ei halua tehdä parannusta. Yhden ihmisen todistus ei riitä todistamaan ketään syylliseksi, näin jo vanhassa testamentissa opetetaan ja myöskin apostoli opettaa. Tulee ottaa 1 tai 2 todistajaa mukaan ja esittää asia uudelleen. Ellei heitäkään rikkonut osapuoli kuule, siirrytään 3. vaiheeseen, mikä merkitsee, että langenneelle annetaan vielä 3. etsikkoaika nöyrtyä seurakunnan edessä. Ja ellei hän tottele seurakuntaakaan, 4. vaihe on sulkeminen seurakunnan yhteydestä. Näin toimittiin Korintissa. Me muistamme sieltä korintilaiskirjeessä ensimmäistä sen kohdan, jossa apostoli nimenomaan antaa tässä neuvoja, jossa oli kysymyksessä eräs vakavasti rikkonut seurakuntaan kuuluva jäsen. Kovat lääkkeet, mutta ne voivat johtaa lopulta palaamiseen takaisin, kuten tuhlaajapoika ja tuhlaajatytär. Niin, tällaiset ohjeet Jeesus antoi seurakuntakurista. Meidän pitää muistaa, että ne ovat mahdollisia vain siellä, missä on todellinen elävien uskovien yhteys. Usko ei ole vain henkilökohtainen, vaan se on myöskin yhteisöllinen asia. Toisen ojentaminen on hyvin vaikea ja se on myöskin hyvin herkkä. Me olemme hyvin yksilökeskeisiä. Mehän ajattelemme, että ei minun asioihini saa kukaan puuttua. Tekisi mieli kysyä, tein nyt tällaisen retorisen kysymyksen, tietäisikö joku mahdollisesti tapauksen, jossa olisi menetelty tällä tavalla, kun Jeesus tässä opettaa? Veikkaan, että se on harvinaista. Mutta ehkä olisimme voittaneet jonkun langenneen ja pois poikenneen takaisin, jos olisimme noudattaneet Jeesuksen neuvoa. Nuhteleminen on siis myöskin huolenpitoa ja nimenomaan sitä. Ja se on rakkautta. Se on kaidalle tielle takaisin kutsumista. Se ei voi lähteä kovasta sydämestä, vaan alhaalta, rakkaudesta ja huolenpidosta. Se, mitä tapahtuu täällä maan päällä uskovien kesken, sitä seurataan taivaassa. Kaikki, minkä te sidotte maan päällä, on sidottu taivaassa, ja kaikki, minkä te päästätte maan päällä, on päästetty taivaassa. Ja tässähän on kysymys ripin käytöstä. Ripin käyttö on oleellinen osa seurakunnan toimintaa. Päästäminen on niin sanottua avainten vallankäyttöä. Jumalan palvelijoina
me voimme julistaa nöyrtyvälle synnit anteeksi yksityisessä ripissä. Jokainen uskova. Kun katuvalle ja syntinsä tunnustavalle julistetaan synnit anteeksi, niin ne ovat anteeksi annettu myös taivaassa. Ajatelkaa. No entä tämä syntiin sitominen? Syntiin sitominen on tarkoitettu sekin langenneen parhaaksi, että hän katuisi ja tekisi parannuksen. Mutta se on mahdollista vasta tämän 3. vaiheen jälkeen, jos sitä ennen ei ole tapahtunut muutosta, niin kuin viittasin tähän Korintin tapaukseen. Yksilötasolla katumattomuus ja nöyrtymättömyys, ne sitovat ihmistä. En voi ohittaa lähimmäistä, jota vastaan olen rikkonut. Minun rukoukseni estyvät. Psalmi 66 jae 18 sanoo, jos minä olisin vaalinut vääryyttä sydämessäni, ei Herra olisi minua kuullut. Jumalan anteeksi antamus kytkeytyy tuohon lähimmäiseen tällaisessa tapauksessa. Kun nöyrryn pyytämään ja antamaan anteeksi hänelle, antaa Jumalakin anteeksi minulle. Ja päinvastaisessa tapauksessa, jos en nöyry, en pyytämään anteeksi, enkä antamaan anteeksi, niin miten sitten? Tämän tekstin, minkä äsken luin, sen jatkona on toinen teksti, jonka lopussa todetaan, niin ei siis teidän taivaallinen isännekään anna teille anteeksi, jos te ette anna anteeksi. Näin vakavasta asiasta on kysymys. Vielä tulee mieleen tässä, kun tässä puhuttiin tästä sopimisesta, jos 2 maan päällä sopii keskenään mistä asiasta tahansa, niin meidän pitää muistaa, että tämä liittyy nimenomaan juuri tähän sopimiseen, eli tähän syntien tunnustamiseen, anteeksi antamiseen ja tähän sopimiseen. Kun rukoillaan yhdessä, tulee olla selvät välit. Tulee olla selvät välit ihmisten, lähimmäisten kesken, jotta Jumala kuulee meitä. Mutta tähän vielä liittyen, muistan kun oma isäni kertoi, en ollut vielä silloin uskossa, olin kuitenkin jo nuori mies, alle 20, olinko lukioaikana. Jälkeenpäin sitten, kun olin tullut uskoon, niin isäni kertoi, uskova isäni, että hän oli erään papin kanssa ollessaan Helsingissä Raamattuopiston jossakin tilaisuudessa. Hän oli yhdessä tämän papin kanssa sopinut, että he rukoilevat sitä tähän jakeeseen vedoten, että minä tulen uskoon. Siitä lienee mennyt ehkä noin vuosi tai 2, kun minä tulin upseerien hengellisellä päivillä Lappeenrannassa 1967 marraskuun 10. päivä herätykseen. No, kun sanon tällaisen tarkan päivämäärän, se ei suinkaan tarkoita sitä, että jokaisen pitää tietää, milloin hän on tullut uskoon, mutta minulle se on tällainen päivämäärä. Ja siitä ei mennyt todella kauan. Isäni oli sopimalla sopinut, että he rukoilivat, että minä löytäisin pelastuksen. Niin, kun asioista sovitaan uskovien kesken, on Jumala erityisesti läsnä. Jumalan edessä asioistaan sopivat ihmiset saavat erityisesti uskoa, että Jeesus on heidän keskellään. Heidän rukouksensa tulevat kuulluiksi ja Jumala vastaa. Pietari huolestui siitä, kuinka monta kertaa täytyy antaa anteeksi rikkoneelle. 7 kertaa tuntui paljolta. No näinhän se on meilläkin. Hyvä, jos jaksaa kerran antaa anteeksi. Mutta Jeesus sanoi, ettei 7 kertaa, vaan 70 kertaa 7, eli siis ilman määrää. Niin monta kertaa, kun toinen tulee katua ja pyytää anteeksi, tulee antaa anteeksi. Joskus itse ajattelin tätä kohtaa ja tuli mieleen ja
että jos Jumala sanoo, että hän antaa anteeksi ilman määrää, niin eikö minunkin tulisi tehdä samoin? Eihän Jumalakaan lakkaa antamasta anteeksi meille jokaiselle, joka tunnustaa syntinsä, virheensä, erehdyksensä. Jumala ei väsy antamaan anteeksi, eikä armahtamaan hänen puolensa kääntyvää ihmistä. No miten me sitten pystymme pyytämään ja antamaan anteeksi? Ensin on itse koettava Jumalan anteeksi antamus Jeesuksen ristin uhrin tähden. Se toteutuu, kun tunnustamme syntimme, joka pysyy muuttumattomissa asenteissaan ja luulee kelpaavansa Jumalalle muutoin kuin kurjana syntisenä. Melkoinen ilmaisu, mutta kyllä se taitaa näin todella olla. Kurjana syntisenä Jeesuksen sovitustyön tähden hän joutuu kerran Jumalan tuomioistuimen eteen synnit tunnollaan ja saa kantaa itse syntiensä rangaistuksen iankaikkisessa kadotuksessa. Kysymys on siis, niin kuin me kaikki tiedämme, niin todella vakava. Syyllisyyden tunteminen on ihmisyyden merkki. Kambodžalainen, muistamme varmasti nimen Pol Pot, miljoonien murhauttaja, sanoi aikanaan haastattelussa länsimaisille toimittajille: omatuntoni on puhdas, en kadu mitään. Syyllisyydestä vapautuminen Jeesuksen uhriveden tähden on kristityn tuntomerkki. Syyllisyyden tunteminen on ihmisyyden merkki, ja syyllisyydestä vapautuminen Jeesuksen uhriveden tähden on kristityn tuntomerkki. Nöyrtyminen tekojensa kaltaiseksi ei ole lopulta ihmisen teko, vaan Jumalan teko. Siksi kun tunnemme syyllisyyttä, synnin tuntoa, nöyrtykäämme nopeasti parannukseen ja katumukseen Jumalan ja ihmisten edessä, ennen kuin me paadumme. Ja paatuminen tarkoittaa sitä, että me emme enää tunne todellisia syntejämme. Me turrumme. Sitä on paatuminen. Ja se voi olla joskus aivan lopullista. Tilannehan se on toivoton. Niin kauan kuin me tunnemme, tiedämme, on aika kääntyä Jeesuksen puoleen. Mitä anteeksi antaminen on? Erässä alkuasukaskielessä ei ollut anteeksi antaminen sanaa. Raamatun kääntäjät ja käännösavustajat miettivät ja rukoilivat yhdessä, että mitä siinä kielessä olevaa vastaavaa sanaa voitaisiin käyttää. Ja lopulta löydettiin sana, joka oli olemassa siinä kielessä, ja jota sitten tähän Raamatun käännökseen otettiin anteeksi antaminen kohdalle. Ja tuo sana tuossa kielessä merkitsi jättää ottamatta huomioon. Tätähän se on. Anteeksi antaminen on luopumista itse ottamastani oikeudesta, tavasta, pyrkimyksestä syyttää, tuomita, rangaista tai kostaa väärintekijälle. Valitsen niiden tilalle armahtamisen. Päästän irti loukkauksesta, en hautaudu siihen. En halua jäädä menneisyyden tai toisten vääryyden vangiksi. Otan itse vastuun myöskin omasta hyvinvoinnistani. Kuljen kohti omaa vapauttani, kuljen kohti valoa. Ja usein loukkaajakin saa samalla vapauden lahjan.
No sitten seuraavassa muutamia näkökohtia siitä, mitä anteeksi antaminen ei ole. Se ei ole helppo ratkaisu. Se ei muuta väärää tekoa oikeaksi. Se ei anna lupaa jatkaa vääriä tekoja. Se ei edellytä rikkoneelta anteeksi pyytämistä. Toki se on erittäin toivottavaa, mutta se ei sinänsä vielä, se ei edellytä sitä, ettei voida antaa anteeksi ilman pyytämistä. Se ei ole ehtojen ja vaatimusten sanelemista. Se ei ole alistumista, eikä se ole alistamista. Se ei onnistu pakottamalla. Se ei vaikuta kaikkein eniten siihen, joka on loukannut, vaan se vaikuttaa eniten itseeni. Se ei ole takuu yhteyden ja ystävyyden palautumisesta. Ja vielä viimeiseksi, se ei ole vastaus väärään neuroottiseen syyllisyyteen. Niin, miten me sitten pystymme pyytämään ja anteeksi antamaan? Mielialat, tunteet ja asenteet ovat usein niin jäykät, ne ovat niin liikahtamattomat. Niin, ihan täytyy sanoa, monesti meidän uskovien keskuudessa, luen itseni tähän, tunnemme itsemme niin haluttomiksi ja kyvyttömiksi. Vähänkin loukattuina meidän sisimmässämme vellovat milloin vihan, kostonhalun ja katkeruuden tunteet, milloin taas itsesäälin ja masennuksen tunteet vuoron perään. Mistä me saamme mielen muutoksen? Miten kykenemme nöyrtymään parannukseen? Ja tähän täytyy valitettavasti vastata, ainakin minä omassa kokemuksestani, en mitenkään omassa voimassani. Me voimme säilyttää kasvomme, me voimme olla aivan rauhallisia, mutta sydäntämme kivistää. Ei ole kuin yksi mahdollisuus: kääntyä Jeesuksen puoleen ja kertoa hänelle mielialamme, tunteemme, haluttomuutemme ja kyvyttömyytemme rakastaa Jumalan rakkaudella ja pyytää häneltä uutta mielenlaatua, parempia ajatuksia ja rakkautta. Tässä on se tie. Ja hän vastaa. Hän vaikuttaa tahtomisen ja tekemisen. Jumalan henki hoitaa. Hän vapauttaa. Hän antaa asioihin uuden näkökulman. Valon säde tunkeutuu pimeään mieleemme. Ja me voimme sydämestämme pyytää ja antaa anteeksi. Anteeksi antaminen asioissa, jotka ovat viiltäneet ihmistä syvältä, se ei ole koskaan helppo asia. Se on kuitenkin tahdon valinta. Anteeksi antamisen ydinkysymys ei ole psykologinen, vaan se on hengellinen. Tahdotko antaa anteeksi? Koska Jumala sanassaan käskee tehdä niin, vai säilytänkö hyvin oikeutetulta tuntuvan oman muuttumattomuuteni? Kun valitsemme tahdon antaa anteeksi asenteen, anteeksi antamus on alussa kuin pieni heikko oras, mutta se kasvaa. Prosessi voi kestää pitkään ja voi vaatia paljon puhumista, paljon työstämistä, sielunhoitoakin, mutta aikanaan vapaudumme.
Ja kun se on meille niin pitkä, niin meidän pitää muistaa, että myös toiselle pitää antaa aikaa anteeksi antamiseen. Miten tulisi sitten toimia käytännössä, jos koemme, että toinen on rikkonut meitä vastaan? Kuten Jeesus tekstissämme sanoo, ota asia puheeksi kahden kesken. Älä puhu selän takana. Moni asia nimittäin saattaa selvitä heti. Kokemamme rikkomus, loukkaus tai muu sellainen, ne eivät ehkä ole olleetkaan tahallisesti tehtyjä. Ne voivat olla väärin ymmärryksiä. Ne voi olla meillä virheellisiä tulkintoja. Ne voivat olla epähuomiossa tehtyjä. Lähimmäisemme ei ole ehkä huomannutkaan rikkoneensa meitä vastaan. Ja kun esitämme asian hänelle, miten olemme sen kokeneet, miten se meihin sattui, tuo loukkaaja voi pyytää heti anteeksi. Ihmissuhteet on korjattu. Perustotuus on aina, älä syytä, vaan kerro, miten sinä asian koit. Anna minä viesti. Jumalan henki auttaa molempia. Nöyrtyminen aiheuttaa nöyrtymistä. Syyttäminen nostattaa puolustusasennetta ja sitä myöten katkeruutta, vihaa tai sitten toisella suunnalla masennusta. Tosiasiassa on harvoin tilanteita, joissa toinen on kokonaan syytön ja toinen pelkästään syyllinen. Tavallisesti on kaksi syyllistä, ehkä toinen pienempi, ainakin ihmismittapuun mukaan. No kenen pitää sitten aloittaa? Se, kumpi kykenee. Hänen tulisi lähestyä ensin, pyytää anteeksi oma osuuttaan ja antaa näin myös toiselle tilaisuus anteeksi pyytämiseen. Tärkein ja usein vaikein matka on ihmissuhteissa tulla puolitiehen vastaan. Tällöin on ainakin oma mieli puhdas, vaikka lähimmäinen ei pyytäisikään anteeksi. Jos asia ei ole kovin suuri, me voimme jättää sen tähän Jumalan käsiin ja odottaa, että Jumala vaikuttaa nöyrtymisen aikanaan tässä lähimmäisessäkin. Meidän mielemme pyörii helposti koetuissa väärin ymmärryksissä, arvosteluissa, loukkauksissa. Meidän mielemme alkaa helposti kerääntyä kaunaisuutta ja jopa katkeruutta. Olemme monasti uskovinakin pitkävihaisia. Asiat sinänsä voivat olla totta. Olisi perusteltuakin olla loukattu, olla kielteinen. Mutta tämä asenne ei ole oikein Jumalan valtakunnassa, jossa rakkauden tulisi peittää syntien paljous, niin kuin Raamattu sanoo. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisellenne anteeksi, jos jollakulla on moitetta toista vastaan, niin kuin Herra on antanut teille anteeksi, niin antakaa tekin. Näin opettaa apostoli Kolossalaiskirjeen 3. luvussa. Siksi, ystävä, anna anteeksi puolisollesi, lapsillesi, vanhemmillesi, vaikka he olisivat jo kuolleet, sukulaiselle, naapurille. Anna anteeksi koulukiusaajalle, työpaikkakiusaajalle, vaikealle esimiehelle, hankalalle työtoverille, petolliselle ystävälle. Vääryyttä ja syntiä ei tarvitse eikä pidäkään hyväksyä, mutta ne voidaan antaa anteeksi. Opetellaan antamaan anteeksi myös itsellemme.
On hedelmätöntä kaivaa ja jauhaa yhä uudelleen menneitä virheitä ja erehdyksiä, tunnustettuja ja anteeksi saatuja syntejä, epäonnistumisia, tehtyjä tyhmyyksiä, itse häpeää aiheuttaneita asioita. Jumalan henki puhuu meille. Anna olla jo tuo asia. Anna olla. Vapauteen Kristus vapautti meidät. Rukoilemme. Niin Herra Jeesus, rakas taivaallinen Isä, kiitos sanastasi, joka kehottaa meitä pyytämään ja antamaan anteeksi. Auta, että olisimme tässäkin kohdassa sanan tekijöitä, eikä vain sen kuulijoita. Aamen. Me nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isän kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän.